Tervepä terve. Pitkästä aikaa täällä YouTuben puolella. Mutta tänään olisi vähän niinku aiheena kyyhkösen ruokintaa. Mitenkä sitä sitten kannattaa lähteä kyyhköstä ruokkimaan, niin kyllä se paras paikka on ollut keskelle mehtää ruokkia, jos joku ojaa, niin ojaan penkkaa vaikka laittaa. Itse on ruokkinut puolukalla. Puolukka ja pihlajanmarjoja on syönyt kyllä parhaiten. Et taas on tuossa tämmönen 2 kilon säkki on hernettä nyt olalla, niin tällä olisi tarkoitus lähteä kokeilemaan, että mitä se kyyhky tykkää tänne. Niin, saapa nähdä. Se on nyt 25. päivä heinäkuuta ja mitenhän se lintu alkaa lentämään. Saapa nähdä. Eipä mitään.